Aloittaa lehdistötilaisuus. Illan ottelu on päättynyt lopputulos Ketterälle 4-3. Otetaan ensin versiokkue päävalmentaja Mikael Omun kommentit illan ottelusta. No onnittelut kotijoukkueelle. Vauhdikas peli. Ja meillä tuo määrä maalipaikkoja. Tehtiin 3, olisi pitänyt tehdä 7 ja siinä syy, miksi hävittiin. Ei muuta. Sitten kotijoukkue päävalmentaja Maso Lehtonen. 10. voitto putkeen Ketterälle. Minkälaisella esityksellä se tänään tuli? Joo, ihan vähän nihkeä alku. Vähän nihkeä tietysti. Kato, vaan painaa jaloissa tämä viikko, tiukka viikko ja yöllä tultu keudu. Tietysti vieras joukkuekin tuli yöllä Joensuusta, että ei se ole niin kuin mikään selitys, mutta vähän nihkeä. Mutta toisaalta taas semmoinen kypsä esitys ja Zoni pelasi hyvin maalissa ja tehtiin yksi enemmän. Se liitti tänään, että tiukka viikko jätkillä 8 pistettä ja paljon on kuoremaa ehjillä, niin ei tarvitse muuta kuin hattua nostaa, että hyviä asioita tapahtuu ja taistelu ilme yleisesti semmoinen iloisuus ja nauttiminen ja taistelu ilme, niin se on hyvällä tasolla. Tämä on niin kuin hieno valmentaa tuon joukkueen tällä hetkellä. Onko paikalla olevalla lehdistöllä kysyttävää? Lehdistötilaisuus on päättynyt. Kiitos.